Michael Jacksonin huikean solo-uran 30-vuotistaivalta juhlittiin New Yorkissa vuonna 2001. Popin kuningas lavalla vieraineen maanantai-iltana teemalla. Kesän tähti on elokuvan monitaituri Peter von Paak. Kyllä mä sanoisin, että silloin kun mä teen näitä elokuvia, niin se on ihan puhdasta vaistoa. Tuore henkilökuva ja von Paakin sukellus Helsingin sieluun. Lauantai-iltana teemalla. Lauantaina täällä Helsingin kattojen yllä alkaa Terassikausi ja Arto Nybergin Kesäduunin blues. Mukana keihäänheittäjä legenda Seppo Räty sekä kirjailija Anja Snellman. Suora lähetys ei sunnuntai, vaan lauantai-iltana 9:15. Louis Theroux'n teemalla jo perinteeksi muodostunutta tutkivaa journalismia nähdään kesän ajan uusintoina maanantaisin ja torstaisin. Ensi syksynä teema esittää 4 uutta Theroux'n reportaasia varsin rankoista aiheista. Tässä kesän ensimmäisessä ohjelmassa ollaan etsimässä taivaspaikkaa. Voiko Louis ruveta uskomaan pelkästään tahdon voimalla?